kävin oikeastaan vaan tekemässä tollasen pienen täydennysreissun kaupassa. Vähän alkoi loppumaan ruoka ja hyttysmyrkyt, niin piti käydä tosiaankin pieni tollanen kyläreissu tekemässä, mutta nyt ollaan takaisin. Elikkä oi kato, siellä menee pumppa. Ei ehkä näe nyt tuoda se loikki. Täällä tosiaan tätä villiä luontoa saa ihailla ja seurata kyllä. Eli meidän mökki sijaitsee jokivarressa. Jokivarressa tää on oikein mukava paikka. Ihan ympäri vuoden niin kun pystyy täällä olemaan. Pääasiassahan tää on meillä kuitenkin semmonen kesän viettopaikka. Eli nyt kun on tosiaankin kesäkuun 10. päivä alkaa olemaan pikkuhiljaa niin kuin tälleen kesä startannut ja lehdessä on puut ja alkaa myös tuo pihakin olemaan sillä mallilla, että nurtsia saa leikata aika tihiään ja kaiken näköistä niin kuin kasvustoa alkaa nousemaan tuolta maasta. Meillä on ollut tässä tosiaankin projektia täällä mökillä nytten pari päivää. Ollaan vähän siivottu terasseja ja ollaan ruvettu maalailemaankin myös jonkin verran uudestaan. Eli tässä on meillä esimerkiksi tää meidän laiturin vierellä tämmönen terassi. Tuokin on tosiaankin pesty eilen. Mä pesin mutta tarkoitus olisi tosiaankin vetää tähän uusi öljymaali tähän terassille. Saadaan vähän suojaa. Voi olla, että toi laituri itsessä on sen verran laho, että sille ei ehkä kannata tehdä mitään. On kaiken näköistä projektia, että sillä esimerkiksi mä en viime kesänä vlogannut tai tehnyt hirveästi mitään videota, koska oli aika paljon hommaa, plus että oli häät sun muut. Samana kesänä niin oli niin paljon hommaa, niin ei oikein jäänyt sitten niin kuin aikaa paneutua näihin, mutta nyt mulla on aikaa, koko kesä on edessä ja tästä se niin sanotusti lähtee. Mutta mitä täällä tosiaankin meillä on, niin tässä on meillä puuliiteri ja varasto. Eli täältä tosiaankin täältä haetaan puita ja tänne myös täytetään puita sitä mukaan, kun sitä kertyy. Ja nyt ei itse asiassa ollut vähän niin kuin tarkoitus ajatuksena, että saataisiin nyt tavallaan tyhjäksi tai niin tyhjäksi kuin mahdollista koska tuolla on nyt oikeastikin 10 vuotta vanhoja polttopuita. Mutta sitten sen jälkeen siirretään nämä sinne kuivumaan ja varastoon, että saadaan tilaa taas sitten uudelle satsille. Ja kun tästä katsoo tätä jokivarttakin, on se kyllä kaunis tää jokinäkymä tälleen kesän alussa. Ja kyllä tää syksylläkin niin on todella nättiä, mutta kiva katsoa tällaista tuoretta kesäkuun puustoa. Mutta siis paljon on koivuja ja tuossakin esimerkiksi toi mänty pitäisi kaataa. Se alkaa olemaan aika laho. Ei tuo kyllä mitenkään hirveän esteettisestikään hyvän näköinen ole. Samoin tuokin mänty, niin tuo on pitkään tuossa kyllä kärvistellyt jo. Se alkaa
olemaan enemmänkin tuommoista risua vaan. Mahdollisesti tuokin kuusi tuosta kaajetaan. Se on päässyt kasvamaan. Ja sitten toi koivu, niin herra jumala toi on kasvanut toi koivu tuossa korkeaksi. Mä muistan kun se on ollut joskus silleen just ehkä ton mökin tai ton meidän saunamökin korkunen tai vähän sen yläpuolella. Nyt se on melkein tuplasti, ainakin tuplasti kasvanut kyllä mittaa, että senkin sais kaataa, mutta päätettiin, että annetaan se tän kesän olla. Mutta siis on niinku kuusta ja mäntyä, jota pitäisi harventaa, koska siis tässä on se riski aina, että esimerkiksi tuo puu, johon on osunut salama, niin nyt jos seuraava myrsky horjuttaa sitä, niin siinä on vaara, että se kaatuu tuohon mökin päälle ja se ei ole sit kovinkaan kiva. Tai jos se puu ei kaadu mökin päälle, niin se saattaa kaatua jonkun muun päälle tai se voi muuten hajottaa jotain arvokasta. Se on niinku haasteellinen ja nuo on yleensä semmoisia, että nuo pitäisi tehdä niinku tosi varhain keväällä ennen kuin linnut muuttaa näihin asumaan, koska mä tiedän, että jos monissakin näissä puissa on pesiä, niin niitä ei saisi silloin kaataa mielellään. Tai sitten ihan viimeisenä niin kuin kesän lopussa tai syksyllä, kun linnut on jo niin sanotusti muuttanut pois, niin sitten. On tosiaan aika paljon haasteita tässä, ja varsinkin kun toi törmä on tommonen jyrkkä, niin se on tosi haastavaa niin kuin työstää tätä ja niin kuin harventaa ja trimmailla, että tuolta esimerkiksi on viime kesänä muistaakseni, jos ei viime niin toissa kesänä, niin kaajettu ja harvennettu tätä puustoa. Et sieltä on kaajettu koivuja ja ja näin, mutta siis toisaalta nämä tuo ihan kivasti niinku suojaa tähän. Tää tavallaan on sellaisessa kivassa niinku silleen katveessa, että ne niinku tuo suojaa, mutta sitten taas niissä ne tuo myös teettää myös ongelmia sitten tietyllä tapaa. Sitten tää tosiaankin maalattiin eilen. Tää ehkä jäi hieman epätasaiseksi. Tosta katsoo, niin tuo on aavistuksen tummempi täältä reunasta kuin tuosta. Et se voi olla, että tähän pitää vielä maalata toinen kerros päälle, mutta mun mielestä tästä tuli kyllä tosi siisti, vaikka itse sanoonkin. Mutta kyllä se tuo aina niinku mukavaa sellaista niinku piristettä, kun saa vähän niinku maalata uutta pintaa, että se on vähän niinku ehostat sellaista vanhaa uuden näköiseksi, niin se on aina oma juttuunsa. Mutta sitten tosiaankin tässä on sauna, niin sanotusti saunamökki, eli tääkin on ihan asuttava, lämmitettävä. Täältä löytyy tollanen pieni takka, jolla saa tosiaankin puolessa tunnissa tämän pirtin lämpimäksi, että on ihan talvellakin käytettävissä. Plus onhan täällä myös sähköpatterit, mutta sähkö on niin kallista täällä, että ei kannata juurikaan sitä käyttää. Mutta teoriassa tänne siis voisi asuttaa niin kuin vieraita. Esimerkiksi jos on allergioita, niin se on ihan fiksu, koska meillä on taas sitten tuolla päämökin puolella kissoja kuitenkin. Tää on taas sitten päätetty, että tää on täysin vapaa sit lemmikeistä. Eli tää on niin kuin allergiavapaa zone. Ja sitten meidän sauna. Tämähän on sellainen, joka ei ole alun perin ollut puukiukaalla, vaan täällä oli ennen aina valmis kiuas, joka oli itse asiassa tässä. Tässä näin. Ja sitten nämä lauteet meni käytännössä peitti tämän koko saunapinta, eli lattiahan ei silloin näkynyt, mutta tää tosiaan joskus 8-9 vuotta sitten remontoitiin täysin, eli vedettiin nämä lauteet täältä pois, sitten maalattiin, ja nämä on nyt maalattu taas uudestaan, eli tää on tämmönen tumma saunaöljy tai saunamaali, mikä tähän on laitettu, ja seinät on toki maalattu kans, ja sitten tähän on laitettu tällainen tän kiukaan taakse tällainen kuvioitu
tiilikuvioitu kaakeli tai mikä toi on. Ja sitten on valolähteet siellä, tommoset ledit siellä. Ja suihkukaappi on meillä täällä käytössä, koska silloin ennen kuin tämä kylppäri remontoitiin, niin täällähän oli siis käytännössä kaikki seinät oli tätä tällaista kaunista vintage kylppärikaakelia, tällaista ihanaa ysäri biba meininkiä, niin se kiersi tämän koko seinän, mutta todettiin vaan, että se on aika ruma, se ei ollut hirveän sellainen niin kuin mökkimäinen se fiilis, kun sä tulit tänne kylppäriin, vaan tää oli tosiaankin melko semmonen niin kuin karu peruskylppäri, niin me päätettiin tosikin vetää sitä kaakelit irti ja että saatiin tää pyörähirsi näkyviin, joka on todella sievän näköinen. Sitten vedettiin saunosuoja tähän, mutta koska se saunosuoja ei tee tästä täysin märkätilaa, eli se ei ole niinku 100% märkätila, niin pakko oli sitten vaihtaa se kiinteä suihkupiste tällaiseen suihkukaappiin, mikä sitten hieman eristää sitä niin kuin kosteutta ja sitä, että vesi ei sitten roisku tänne pinnoille. Se on ollut todella niin kuin, mun mielestä fiksu ratkaisu. Et suihkukaappi on pakollinen. Toi pönttö on aika ruma. Se on ollut tarkoitus meillä peittää tämä pönttö tästä jonkunnäköisellä sermillä tai seinällä, matalalla seinällä. Se ei näy, mutta tällainen on tää. Tää paikka. Ja tosiaankin tää on nyt vähän tällainen niinku sillä tavalla keskeneräinen, että meillä nyt on kaikkia kalusteita täällä pihalla. Koska niin kuin sanoin, niin tätä terassia on nyt pesty. Ja sillä ajatuksella tosiaan, että nämä maalataan todennäköisesti tuolla samalla sävyllä kuin mikä toi saunamökin terassi, mikä näytin äsken, niin samalla sävyllä. Sitten tässä tosiaankin laituri. Ja nämä kuvathan ei tee oikeutta, mutta kattokaa. On melkoisen sievä näkymä meillä tästä. Eli tässä menee Nuojua, a.k.a. Oulu River. Ollaan täällä niin kuin, no sanotaanko, että jossain Oulun ja Kainuun välimaastossa, mutta aivan upea paikka. Ei ole kauheasti mökkinaapureitakaan, eli kun tuo vastaranta on hyvin pitkälti asumaton, koska sieltä alkaa sitten niinku Rokuan kansallispuistoalue jostakin tuolta. Jonkun verran siellä muistaakseni on yksityisiäkin tontteja, mutta ainakaan niinku tästä suoraan niinku katsoen, niin mun käsittääkseni ei ole lainkaan, että ne alkaa sitten jostain tuonnempaa, mutta tosta on tosiaankin melko pitkä matka seuraavaan mökkinaapuriin, mutta nekin on tuttuja. Että sinänsä ei ole tosiaankaan mitään semmosia häiriötekijöitä. Eihän mökkinaapurit nyt yleensä mitään niin kuin inhokki naapureita olekaan, että mutta täällä on tosissaankin rauhallista. Ja tälleen kesällä niin ehkä parasta on just tää, että varsinkin alkukesästä sä saat kuunnella muuttolintujen laulua tai sitä, kun linnut rakentaa pesää, niin täällä tosinkin kuuluu tää niin kuin lintujen laulu. Ja sitten täällä pääsee bongaan myös niin kuin välillä semmoisia aika erikoisiakin lintuja, että täällä tosiaankin on pesinyt kaiken näköisiä lintuja, joita ollaan yritetty vähän niin kuin tutkia, että mitähän ne on, ja ihan äänienkin perusteella ollaan sitten tehty niin kuin bongailuja, että täällä pääsee kyllä niin kuin silleen nauttii luonnosta, että
pääsee näkemään ja kuulemaan sitten erilaisia lintuja esimerkiksi. Ja onhan tossa niin kuin nähtiinkin jäniksiä menee ja muuta, mutta kyllä täällä on kaikennäköistä muutakin ollut supikoiraa ja kettuakin täällä on havaittu. Ja on täällä joskus ollut myös karhuja, mutta ne on ollut talvella ja ne on käytännössä kulkenut tosta vaan niin kuin ton joen yli silloin, kun joki on ollut jäässä, niin ne on saattanut tulla siitä. Mutta se voi olla myös, että se on urbaani legenda. Mutta siis täällä tämmöisessä käsityksessä on ollut, että täällä on myös joskus nähty karhu. Ja susia kans on ollut. Mutta ei ehkä ihan niin hirviästi kuitenkaan, että ne olisi mitenkään haitannut elämää täällä. Ja meillä on tosiaankin mökkirakennus on meillä tässä. Sitten näköjään mökin ovi meni lukkoon, joten pitää kaivaa täältä avain, että päästään sisälle. Mökkirakennus. Mulla on nyt vähän kissat täällä matkassa. Mutta ne taitaa nyt olla tämmöisellä päikkäreillä tällä hetkellä. Paitsi että ukko löytyi. Moikka Charlie. Mut joo, tosiaankin tämmönen nätti päivä ollaan saatu tänne. Tuolla on meillä ukko. Tää nyt vähän kattoo, että jos ei hirveästi tosiaan sadetta tuu, niin ehkä sitä tosiaan tänään pääsee jo vähän pilkkoon. Varmaan kohta pitää aloittaa, jos meinaa jotakin tänään saa aikaiseksi. Mutta se, että sateella on vähän huono tehdä mitään. Ei se kyllä ollut mun muistaakseni luvannutkaan mitään kovin pahoja sateita. Että ehkä tässä nyt kannattaa käyttää tää tilaisuus hyväksi. Mutta tosiaan se, että kun meillä näitä asiasta kukkarukkuun, että kun meillä on näitä kissoja täältä löytyy, niin täällä on meillä yksi tapaus. Ja vaikka tää meidän ukko kulkeekin täällä nyt vapaana. Sehän ei tarkoita suinkaan sitä, että nämä aivan valtoimenaan sais täällä mennä, vaan ne on hyvin valvotuissa olosuhteissa, että tässä kyllä kuitenkin koko ajan seuraa, että mihin ne lähtee. Ja onhan nulla valjat päällä ja muuta. Mutta ei tosiaankaan ihan sillä tavalla, ei yksin niitä jätetä tänne. Niinhän sitä tosissaan kävi sitten, että täällähän alkoikin tosiaan vesisateet ja muuttui suhteellisen epävakaaksi tosiaankin tää ilma, niin sehän teki käytännössä kaikki tämmöiset pihahommat lähes mahdottomaksi, että vasta nytten tässä pari päivää sen jälkeen vasta niin kuin nyt sain niin kuin jotain aluilleen tässä. Että sain esimerkiksi tänään nyt tämän auton pestyä painepesurilla. Ja muutenkin oli ehkä semisti kuivempi keli kuin mitä esimerkiksi eilen. Et eilenhän tuli kaatamalla vettä ja tänään aamulla oli muun muassa sähkökatkos. Tässä oli vähän tällaista, meni vähän niin kuin plörinäksi suomeksi sanottuna nyt tää homma, mutta ei se mitään. Me ollaan aina säiden armoilla. Aina ei pysty, asiat ei mene niin kuin käsikirjoituksen mukaan. Mutta nyt niin kuin näyttäisi, että vähän kirkkaampaa, mutta kyllä täällä edelleenkin niin kuin ripsii. Kyllä nuo vähän tommosia sadepilviä on jonkunnäköisiä nuo. Ja nyt tälleen hennosti ripsii. Ei se auta kuin
penailla sitten taas, että milloin saisi jonkun semmosen kuivemman pätkän tähän, että vois ehkä jotain vielä tehdä. Voi olla myös, että mä heitän tämän päivän osalta nyt hommat sikseen. Mutta joo, tää oli siis tällainen vähän niin kuin pikainen esittelykierros tänne mökille, että ei hirveästi nyt oo tuolta mökin sisältä nyt mitään näytettävää. Siellä ei mitään erikoista ole, mutta voi olla, että mä jossain toisessa videossa ehkä sitten esittelen vähän tarkemmin sitä. Mutta tämmönen, tää on tosiaankin pääpiirteissään tää meidän mökkipaikka. Ja kiitos, että katsoit tämän videon. Ja tosiaankin mä tuun nyt todennäköisesti tekemään vähän enemmän nyt vaan tällaista vlogityyppistä videota. Vähän sellaista, että mitä nyt mieleen juolahtaa, niin mä saatan kuvata. Mutta tosiaankin, tää oli tämmönen video. Kiitos, että jaksot katsoa tän. Nähdään ensi videossa. Se on morjes.